Eli se täällä, mä veihän nimeni kohta YouTubessa, mutta mä oon siis uusi täällä ja mun kanavalle tulee niinku kyysilokkapostauksia, vaatepostauksia, ehkä meikkivideot, mutta en halua saada kommentteja siihen, että niin nuori, mä vaan näytän mun meikkiä. Siis niin, koska mä en saa näyttää naamaani. Jos näytän, niin näytän sen aurinkoisena jollain viikolla. Ja siis olen tavallaan uusi täällä, koska mulla on niinku toinen kanava joku niin MPL-pääs. Ja mä nyt en tee sinne varmaan mitään vlogeja, vaan mä teen sinne niinku sitten kaikkea LPS-videoita ja saattaa tännekin tulla mutta aika vähän. Tänne tulee sitten kaikkea niinku laukun sisältöpostauksia, niin ehkä sanoinkin huonepostauksia, vaatekaapin postaus ja vaatepostaus erikseen ehkä. Ja sitten kaikki sellaista niin edelleen. Eli nyt tästä tuli vaan tämmönen video, jossa ei näy muuta kuin toi mun vaatekaappi. Koska mä en varmaan saa näyttää YouTubella, mutta kuitenkin. Sopimus mä puhun ihan hiljaa. Ja moikka! Nähdään uudestaan. Voin mä näyttää kyllä. Ja ehkä Petsi tulee sitten vain teemana, jos en saa näyttää naamaa. Hei hei!